Meidän kulttuurissamme uskontoa puolustetaan usein. Sitä pidetään henkisenä ja arvostettavana asiana. Ja usein esitetäänkin, että uskontoa ei pidä sekoittaa jonain, joka taistelee tiedettä vastaan, vaan se nimenomaan esiintyy tämmöisenä henkisinä väitteinä, jota ei voida todentaa, ja se on arvokas osa meidän kulttuuriamme. Ja tämä uskontojen pahuus on siitä kiinnostavaa, koska esimerkiksi kristittyjen aikanaan tekemiä noita vainoja ei pidetä relevantteina, koska he eivät sitten olleet oikeita kristittyjä, koska eivät noudattaneet 10 käskyn älä tapa -käskyä. Tietysti sitten samat kristityt kelpaavat kiitoksen aiheeksi, kun kerrotaan, miten luostarilaitos on ollut perustana lääkäreille, kouluille ja kirjastolaitoksille semmoisella tavalla, josta ei voida kiittää pakanakulttuureita, vaikka pakana Hippokrateen vala onkin yltänyt Päivi Räsäsen pro-life-huulille hänen lääkärivalassa. Usein uskontoa tuomitaan ja pidetään haitallisena lähinnä, jos ne suoraan käskevät tappamaan pikkulapsia ja vastaavaa, ja näin ollen esimerkiksi kristinuskon kritiikki ohitetaan lähestulkoon aina juuri sen takia, että kristinusko on siitä poikkeuksellisen hyvä uskonto, että siinä tämmöisiä tappamiskäskyjä on yllättävän vähän käytössä. Ja tässä kontekstissa usein korostuukin se, että moitteet on irrelevantteja, koska ne lähinnä demonstroi, että uskovaiset ja uskontojen instituutiot tekee aina ja kaikkialla käytännössä pahaa. Ja tällä ei ole mitään merkitystä, koska vikana on aina ihmiset ja instituutiot kautta maailman historian, ja vika ei koskaan ole silloin uskonnossa, vaan sitä, että uskontoa ei ole näiden instituutioiden sisällä, eli näiden instituutioiden pahuuskin selitetään nimenomaan uskonnon puutteella, eli mitä kauheampi maailma, niin sitä vähemmän se todistaa uskonnon pahuudesta, koska se on vain osoitus siitä, että tarvittaisiin entistä enemmän ja entistä vahvemmin kristinusko. Tämä on tietysti siinä mielessä kiihtovaa, että se ihan oikeasti ohittaa aika ison osan minun harrastamasta kritiikistä, ja tämä näkyy siinäkin, että minulle usein tullaan kertomaan, että sinä et ymmärrä, mitä eroa on uskonnolla ja aidolla suhteella Jumalaan, joka just kertoo siitä, että he näkee nimenomaan se, että ihmisen arvot on ne, joihin hän uskoo, eikä ne, joita hän toteuttaa elämässään. Mikä taas on sinänsä kiinnostavaa, koska viime aikoina muodikasta Jordan Petersonia kuvaa nimenomaan se, että hänellä on vähän samanlainen suhtautuminen ideologioiden oikeaan sisältöön, eli hänestähän systeemeiden arvot ei ole ne, mitä ne väittää niiden olevan, vaan nimenomaan ne, mitä ne käyttäytyy ulospäin. What you act out. Tässä ideaali ja PR-puhe on vaan bullshittia, jos se ei yllä toimiin asti, eli se on irrelevanttia. Ja tämmöinen Petersonilainen näkökulma mulla on hyvin vahvana tavallaan ollut ennen Jordan Petersonin suosiotakin. Mutta tässä toisaalta korostuu kyllä sitten se, että aika iso osa mun valittamisesta voidaan ohittaa nimenomaan tällaisella oppikysymystasolle siirtymisellä. Ja kenties onkin järkevämpää katsoa oppikysymyksiä ja suoraan niiden oppien mukaisen toiminnan seurausmaailmoja ja katsoa sitten, että onko esimerkiksi kristinusko sittenkin haitallinen myös silloin, kun se otetaan tämmöisenä oikeaoppisen käyttäytymisen kautta. Koska mä oon jo maininnut suoraan, että uskonnot voi olla pahoja, jos ne mainitsee nämä ihmisten surmaamiset, niin mä katson näitä muita piirteitä, koska tämä asia nyt on käsitelty ja kristinusko siinä pärjäsi itse asiassa ihan mukavasti. Mitä on käytännössä nämä uskonnon antamat voimat ja muut vastaavat? Näistä saa usein täsmentämällä yllättävää tietoa. Esimerkiksi mun äitini on semmoinen, että hän arvostaa omaa kristillistä vakaumustaan ja hän on huoli puhunut minusta esimerkiksi pastorilleen, jossa on sitten pastori antanut vastaukseksi erilaisia erämaakausiteorioita ja vastaavia, mikä on tavallaan uskonnon antamaa turhaa toivoa mun äidilleni, sillä hän nyt sitten luottaa, että ehkä se etsikko, joka kuitenkin kolkuttaa pahamaineisen ja kauneisen antiteistin sydämeeni joskus. Ja se sitten kenties antaa hänelle jonkinnäköisen optimismin tulevaisuuteen, mitä pidän kyllä varsin epätodennäköisenä. Joka tapauksessa hän on usein kertonut, että hän on saanut voimaa uskonnosta. Ja tämä jaksaminen on sitten semmoinen, että minä olen kiinnostunut, että mitä tämä tarkoittaa. Ja tässä on esimerkiksi tullut vastaan ihan tämmöinen konkreettinen tapaus, missä hän oli kerran juuttunut järven pohjaa jalasta, ja sitten se oli temponut, ja sitten se oli ollut siellä vähän jumissa, ja sitten se oli rukoillut, niin hän oli sitten saanut itsensä temmottua sieltä pohjasta irti, ja hän on sitten niin kuin selvinnyt hengissä tämmöisestä uhkaavasta hukkumisesta, joka on sitten kasvanut tarinaksi malli post hoc ergo propter hoc, eli hänelle tämä kokemus on tosi vakuuttava siitä, että hän on oikeasti saanut kirjaimellistä voimaa siitä uskonnosta. Itselleni näistä tulee mieleen Marcus Tullius Ciceron tarina Diagoraasta. Tässä on tämmöinen temppeli, jossa rukoiltiin suojelusta hukkumista vastaan.
ja sinne sitten kerättiin tietoja nimenomaan heistä, jotka oli rukoillut ja pelastuneet. Ja tämä sitten oli tosi vakuuttavaa, koska siellä oli tosi monta ihmistä, jotka oli esimerkiksi selvinneet laivojen uppoamisista hengissä ja kiittivät sitten Jumalaa, että kun siinä hädässä rukoilimme ja nyt olemme elossa, niin kiitos Jumala. Kuitenkin Diagoras kysyi yksinkertaisen kysymyksen, missä on niiden henkilöiden laatat, jotka ovat rukoilleet ja silti hukkuneet? Kuolleet ei mainostaneet kokemuksiaan haudasta, mutta pelastuneet oli tietysti keskuudessa antamassa näitä lahjoja. Ja näin ollen sitten ne, mitkä nämä kaksi ryhmää erotti toisistaan, oli ihan silkka onni. Uimataito olisi ratkaisevampaa, rukoilu vähemmän. Ja tämä kaikki peittyy siihen, että me ajatellaan, että nämä pelastuneet tuo ison kasan näitä esimerkkejä. Sitten meillä on tämmöinen iso kasa tällaisia narraatioita, jotka saattaa olla ihan todellisia hukkumisista, selviytymisiä. Me tehdään näistä sitten jotain tällaisia implikaatioita. Tämä korostaa nimenomaan sitä, että vaikka näistä usein selitetään, että uskontoa ei voi selittää tieteellisesti, niin tämmöiset kysymykset nimenomaan on semmoisia, että ne on tieteellisesti ratkottavissa, sillä vaikutukset on hyvinkin naturalistisia siitä huolimatta, että me emme tietäisi, miten rukous toimii, niin me voidaan ihan oikeasti katsoa, kuinka moni rukoilu ja ei rukoilu on hukkunut vastaavissa verokkiryhmissä. Ei se hukkuminen ei ole yliluonnollista, se ero ei ole yliluonnollista. Me pystytään hyvin havaitsemaan, onko joku hukkunut vai ei ole naturaalisella tieteellä, joten periaatteessa nämä ryhmät voidaan erottaa siitä huolimatta, että rukousmekanismina olisi miten yliluonnollinen. Ja tätä kautta on selvää, että uskonto on yllättävän harvoin sellainen, että olemme tieteen ulkopuolella. Te vaan teeskentelette, että oot, koska heti kun tajutaan, että nämä väitteet olisi tieteellisiä, niin teillä olisi todistusvastuuta ja te ette halua sitä itsellenne. Ja sen takia te sit selittelette tämmöisiä. Mutta ei ole nyt tämä mun pointti. Kun me ruvetaan puhumaan, että miksi tämmöinen rukous on huono asia uskonnolle ja kulttuurille ja yhteiskunnalle, niin se on se, että kun me ajatellaan, että tämmöinen rukous antaa voimaa ja rukous itsessään vaikuttaa, syntyy kulttuuri, jossa rukoilu muuttuu samaksi kuin asioille jonkin tekeminen. Joten se on, rukouksella on tämmöinen passivoiva vaikutus. Eli mä luotan siihen, että veden alla kannattaa panostaa ponnisteluun, koska se nostaa selviytymistodennäköisyyksiä verrattuna ponnistelemattomiin, mutta rukoilleet ja hukkuneet ei sen sijaan parantele selviytymistodennäköisyyksiä. Paitsi se, että ainut mikä vaikuttaa on se, että ponnisteleeko se rukoilu vai ei. Passivoivalla vaikutuksella on tietenkin semmoinen jännittävä piirre, että uskontahan on perinteisesti tunkenut rukousta esimerkiksi nimenomaan ihmeparannuksiin. Ja lääketiede on tavallaan tunkenut uskonnon alueelle ja tullut sitten naturalismin kanssa puuhastelemaan ja antanut meille jotain, jota mikään kristinusko ei ole ikinä tehnyt, eli parantanut oikeasti niitä hengissä selviämisen todennäköisyyksiä. Lääketiede on vähän niin kuin ponnistellut tässä suhteessa sairauksille. Jos otetaan verrokiksi kaksi pistoolilla ammuttua, josta toinen kohtaa kirurgia, toinen puolestaan jonkun Pirkko Jalovaaran, on rukouksella parantuminen aika paljon todennäköisempää sillä kirurgilla, kun taas rukouksella parantunut on samassa todennäköisyydessä kuin se, joku olisi saanut ammutuksi tulemiseen parannusta homeopaattisesta peräruiskeesta. Joskin siis uskonnon ja homeopaattisten peräruiskeiden välinen ero on siinä, että homeopaattiset peräruiskeet on vähemmän nöyryyttävää katseltavaa ulkopuolisille. Jos rukous on käytännössä sitä, mitä tarkoitetaan, kun sanotaan, että pahan voittamiseksi riittää, että hyvät ihmiset ei tee mitään, niin uskontojen haittavaikutukset on tavallaan tullut demonstroiduksi, eli jätetään tekemättä jotain. Mutta joo, ei tämä jää oikeasti tähän. Itse asiassa voidaan nähdä, että uskonnoissa on mahdollista nähdä piirteitä, jotka haittaa meitä kaikkia, mahdollisesti uhaten koko olemassaoloa ja nimenomaan semmoisen erikoisen aktiivisuuden kautta. Tämä on tavallaan jännä asia, koska uskonnollahan on tavallaan epäreilu suhtautuminen siihen, että mihin rukous auttaa ja mihin ei auta. Uskontohan on usein huolissaan siitä, että uskonnon alueelle tungetaan naturalistisin keinoin, mutta sitten toisaalta joskus, kun ne on demonstroinut sitten, että me ollaan teidän vastustuksesta huolimatta tehokkaita, niin sitten se menee hyvin helposti siihen, että se uskonto on silleen, että se Jumala nyt vaikuttaa näiden lääkäreiden kautta. Eli esimerkiksi rukousparannus ja lääketiede on nykyään jotain, jossa ne ei kilpaile keskenään. Joskin siis on edelleen joitain harvinaisia tapauksia, joissa on rukousparantajia, jotka näkee Jumalan luottamisen niin vahvaksi ja tärkeäksi asiaksi, että pitävät maallisen lääketieteen pariin menoa epäluottamuksena Jumalaa ja rukouksen tehokkuutta kohtaan, mutta nämä on tosi harvinaisia. Mutta uskonnoissa on haasteena se, että nehän esittää tämmöisiä tieteellisiä väitelauseita, jotka on just
tämmöisiä kuin tämä post hoc, ergo propter hoc, voimananto. Eli hengellisen kielen takaa löytyy ihan konkreettisia väitelauseita, että he väittävät, että maailmassa tapahtuu tämmöisiä asioita todennäköisemmin kuin toisin taas ei. Eli esimerkiksi rukouksella on parantunut ihmisiä ja muuta vastaavaa, josta päädytään sitten kaksitahoiseen ongelmaan. Ensin jos uskonto on semmoinen, että se näkee, että esimerkiksi evoluutioteoria on se oppii vastaan, niin se helposti haittaa tieteen tekoa ihan sinällään, jos on sitten vaikutusta siihen, että tiede ihan oikeasti vaikuttaa meidän elämään ja meidän tulevaisuuteen hirmu paljon, ja tieteen edistyksen jarruttaminen on samaa kuin yhteiskunnan ja meidän kaikkien elämää haittaaminen. Toisaalta taas sitten vaikeammin huomattavaa on se, että jos uskonto todella ennustaa jotain semmoista, mitä nykytiede kannattaa, kun esimerkiksi evoluutioteoria olisi totta, niin silloin se tekisi tästä tehdystä löydöksestä astetta kyseenalaistamattomamman, eli siitä tulee heti semmoinen ehdoton totuus, joka sitten ei kovin hyvin sovi tieteelliseen toimintaan. Eli näissähän käy silleen, että jos uskonto ennustaa jotain, joka sitten sopii johonkin teoriaan, niin se ottaa kunniaa siitä, mitä se uskonto on fiksu, kun se on tämän nykytieteen hyväksymän ennustanut. Mutta kuitenkin siis tämä uskonto tässä tapauksessa helpottaa keksimistä, mutta vaikeuttaa koettelua, ja sitten se rupeaa jarruttamaan tieteen edistämistä välittömästi sen jälkeen, kun tämä teoria on keksitty. Ja silloin uskonnosta on lähinnä hyötyä, jos se kehittää semmoisia teorioita, joita ei muuten kehitettäisi, mutta sitten meidän täytyisi luopua tästä uskonnosta heti, kun se on saatu tieteen pariin, koska sitten se muuttuu jarruksi välittömästi. Ja tämä tietysti vaikuttaa siihen, koska meidän yhteiskunta ja meidän edistys on selvästi kiinni siinä, että minkä näköisiä innovaatioita meidän tieteellinen kehitys tekee. Uskonnossa taas sitten ei selvästi ole semmoinen, että me kehitetään paremmat rukoukset ja syöpä paranee, ja sitä ei vaan tapahdu. Eli jos uskonto tekee, niin se on se, että se ottaa kantaa tieteen kysymyksiin ja se voi haitata kaikkea. Mutta tällä abstraktiolla on tosi syvä ja tosi konkreettinen vaikutus. Mä otan tästä nyt avuksi tämän Susanna Kosken tuoreen kolumnin. Siitähän syntyi aika paljon keskustelua. Koski oli huolissaan siitä, että uskonto astui alueelle, jossa sillä ei ole osaamisaluetta. Koski ei ollut huolissaan siitä, että kirkko ja sen sisällä olevat virtaukset ottaa kantaa psykologiaan tai homoseksuaalisuuteen, jotka on nähtävissä psykologian ja biologian eikä teologian kysymyksinä. Hän oli huolissaan siitä, että kirkossa oli löytynyt kantoja ilmastonmuutokseen. Kirkko oli innostunut IPCC:n, eli ilmastoalan tutkijoiden kannasta, ja oli sitten ruvennut kannustamaan ihmisiä, että nyt tuetteko te ilmastonmuutosta vai ette. Koski oli sitä mieltä, että hän kykenee metsästyksen harrastajana sanomaan relevantisti, että ilmastonmuutoksen lupaamia uhkakuvia ei ole toteutunut, ja että hän on tässä aivan eri asemassa kuin pastorit, jotka on vain teologeja, ja hän voi sitten Koski metsästyskokemuksellaan astua IPCC:n tutkijoiden yli, mutta pastoreilla ei sitten ole riittävää osaamista ottaa kantaa ilmastonmuutosasioihin. Koskella oli aika mielenkiintoinen suhde siihen, että kenellä ja millä ehdoilla on kykyä päättää näistä tiedekysymyksistä. Mutta tämä on kuitenkin siitä kiinnostava kannanotto, että mä voin nähdä, että Kosken aseman taakse olisi asetettava ihan teologisia argumentteja siitä, että miten kristinuskon kannat ilmastonmuutokseen ei ole kauhean uskonnonmukaisia. Ja tässä voidaan nähdäkin se, että jos me otetaan konservatiivi kristitty, niin he voi nähdä, että se homokanta on osa teologiaa ja ilmastonmuutos on sitten jokin, joka itse asiassa rikkoo kristinuskon teologiaa vastaan. Kristinusko ytimessä, jopa lujemmassa ytimessä kuin ajatus homoseksuaalisuuden syntisyydestä, on nimenomaan tämä lopunajan teologia. Jeesuksen paluun odotus on äärimmäisen keskeinen osa kristillistä uskontoa. Ja tässä on kaksi piirrettä, joista molemmat haittaa ilmastonmuutokseen reagoimista oikeaoppisen perinteisen teologian pohjalta. Ensimmäinen on se, että Noan tulvaan liittyy teologiaa, jossa Jumala lupaa olla tuhoamatta maailmaa enää. Ja tämä johtaa sellaiseen erikoiseen tapaan suhtautua meidän maailmaan. Syntyy nimittäin tämmöinen antrooppisen periaatteen alamuoto, jossa universumi yleisesti ja maapallo spesifisti on olemassa ihmisen olemassaoloa varten. Ja tämä on uhkaamaton tila. Eli Jumala on luonut tämän universumin ja tämän planeetan ihmisiä varten, jolloin Jumala ei tuhoa ihmiskuntaa enää samalla tavalla kuin Noan tulvassa, vaan se nimenomaan on erityissuojelussa, jolloin ilmastonmuutoksen tarttuminen voidaan nähdä teologiseksi kannanotoksi, missä sulla on epäluottamus Jumalaa kohtaan. Toisaalta kristillisessä eskatologiassa on tavattu kuvata hyvin lyhytjänteinen maailma, jossa nimenomaan odotetaan sitä, että ihminen kuolemansa jälkeen pelastuu. Näkökulma on yksilön ja hänen yksilön elämänsä kannalla.
Ei ole tärkeää, miten me kohdellaan luontoa. Tärkeää on sen sijaan se, että me uskotaan Jeesukseen ja hänen armoonsa. Ei me pelastuta yksin luonnonsuojelusta, vaan nimenomaan yksin uskosta ja yksin armosta. Jos ilmastonmuutos on tosi tämmöisen kristillisen mukaan, niin se on silloinkin vielä lopun ajan merkki. Eli vaikka tämä Noan tulvanäkemys ohitettaisiinkin ja todistettaisiin, että no niin nyt se ilmastonmuutos onkin tosi, niin se muuttuu vaan helposti merkiksi siitä, että pian me kaikki tempaudutaan paratiisiin. Ja siinä vaiheessa näkökulma on niin lyhytjänteinen, että siinä ei haluta todellakaan miettiä, että minkälainen planeetta meidän lapsen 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 lapsilla on, koska siinä vaiheessa tämä ei ole enää relevantti kysymys, koska Jeesus on jo tullut. Niin pitkään aikajänteeseen ei ole järkeä enää. Ja tässä mielessä kirkko on tavallaan nimenomaan semmoinen, että jos se tekee ilmastonmuutoksen kannalta hyvää ja auttaa meidän kaikkien selviämistä, niin se voidaan ohittaa irrelevanttina just samasta syystä, minkä takia niin moni ohittaa noita vainot. Eli nimenomaan sen takia, että vaikka siinä on hyviä seurauksia, niin se ei ole sen opin seuraamisesta tulevia seurauksia, vaan sitä, että joku toimii tavalla, joka voidaan nähdä jopa tämän opin rikkomiseksi. Toisin sanoen, kristin usko oppina ei tässä tasossa johda siihen hyvään seuraukseen, vaan nimenomaan tottelemattomuus. Ilmastonmuutoksessa on liian pitkä aikajänne, jotta se sopisi uskontoon, jonka perusongelma on se, että pelastus on sidottu oikeaan mielipiteeseen, eli uskoon ja armoon, ja on yksilöllinen eikä yhteisöllinen, ja sen aikajänne on lyhyt lopun ajan odotus eikä idea, jossa ihmiskunnan tulisi selvitä miljoonia vuosia tai edes satoja tuhansia vuosia. Onkin mielenkiintoista katsoa, miten uskonnolla on konkreettista vaikutusta ilmastonmuutosta koskeviin mielipiteisiin, ja tästä on tehty kartoituksiakin. Ja näissä kartoituksissa näkyy, että ilmastonmuutoksen vastustamisessa on aika vahva tämmöinen kristillinen sitoutuminen mukana nähtävissä, eli yksi syy vastustaa ilmastonmuutosta on nimenomaan se, että sulla on tämmöinen kristillinen vakaumus, jota vastaan se on. Ja tässä mielessä ilmastonmuutosdenialismi on tavallaan lähisukunen evoluutiokriittisyydelle, missä tämmöisellä tietyn näköisellä uskonnollisella suuntauksella on hyvin suuri vaikutus. En nyt sano, että ollaksesi kreationistus, olisi pakko olla tämmöinen tietyn tyyppinen kristitty, mutta sanotaan, että jos sä oot tämmöinen tietyn tyyppinen kristitty, niin se tavallaan niin kuin johtaa siihen, että sun on pakko vastustaa evoluutiota sen sun ideologias vuoksi. Ilmastonmuutoksen kannattamiseenkin tietysti liittyy ideologiaa ja siihen liittyy kaikkea tästä ideologista pyörittelyä, mutta oleellista onkin se, että tiede on ensin ja tämä jotkut kannat on tieteen mukaisia, jotkut on tiedemiehisten näkemyksiä vastaan ja ilmastonmuutoksen kannatus on semmoinen, että sun ei tarvii olla tämmöinen ideologisesti höyrähtänyt, että sä kannatat sitä, mutta sitten jos sä vastustat sitä, niin se on käytännössä hyvin vahvasti sidottu siihen tiettyyn ideologiapiiriin, jolloin ilmastonmuutos on semmoinen, että ilmastonmuutoksen kannattaminen voi tapahtua monenlaisista syistä, joista vain muutama on ideologisia, kun taas ilmastonmuutoksen vastustaminen on käytännössä semmoinen, että sulla on ideologia ensin, ja sitten sä etit todisteet siihen, Serrypikkin kammalla laittamalla Googleen, what I think is right, ja mikä ei ole. Ja sitten sen jälkeen sä serrypikkaat ja after the fact rakennat sen sun argumentistos sen sitä tukemaan. Eli tässä mielessä politiikka ja uskonto on merkittävä asia tässä, että noudatetaanko me ilmastonmuutoksen varoituksia vai ei. Ja kristillisyyden kannalta tätä voidaan itse asiassa vielä pahentaa. Koska me voidaan ajatella tämä oikeaoppisuuskanta hyvin syvälle. Suomessahan on paljon ihmisiä, joiden mielestä kristinuskon vaikutus on arvokasta erityisesti rakenteissa. Ja tässä nojataan tavallisesti ja hyvin vahvasti Max Weberin sosiologiaan. Max Weberillä korostuu se, että länsimaisen työnteon kulttuuri, erityisesti kapitalismi, on yleisesti ottaen liitoksissa protestanttien työetiikkaan ja erityisesti kalvinismiin ja kalvinismin työetiikkaan. Suomessa Weberin näkemyksistä on tehty vähän tämmöinen olkiukottava argumentti, jossa sen ytimen väitetään koskevan nimenomaan luterilaista työetiikkaa. Ja tämä on tosiaan aika helposti nähtävissä tämä vale, koska se luterilainen työetiikka on Suomessa ihan käsite. Weber puhuu kuitenkin kalvinismista. Mutta oletetaan kuitenkin, että tämä soveltaminen on jo edes jossain määrin asiallista, koska no Lutherkin oli protestantti ja siinä mielessä protestanttinen työetiikka voidaan jossain määrin ehkä mahdollisesti sovittaa mukaan tässä yhteydessä. Ja tästä seuraa semmoinen jännä asia, koska kun meillä on tämmöinen ihminen, jonka mielestä kristinusko on arvokas, koska se luo tämmöisen weberiläisen sosiologisen pohjan meidän työnteon kulttuurille, niin siitä syntyy semmoinen, että me tarvitaan kristinuskoa rakenteen ylläpitämiseen.
tästä on tullut ihan suoria lausuntoja suomalaisilta uskonmiehiltä, että tämmöinen sosiologinen rakenne tarvitaan, että meidän yhteiskuntarakenne säilyy. Ja näin ollen esimerkiksi ateistiset ihmiset, jotka toimii työelämässä, niin on vapaa matkustajia, jotka matkustaa sillä, että meidän yhteiskunta ja meidän työntekemisen kulttuuri ja ihanteet on muotoutunut tämmöisen protestanttisen työetiikan varaan. Ja tästä seuraa se, että on hyvin, hyvin vahvoja ongelmia nähtävissä, jotka voidaan suoraan liittää siihen, että noudatetaan oikeaoppisesti niitä kirkon oppeja, jotka sitten saavat ansioitaan vaikka tästä meidän yhteiskuntajärjestyksestä. Otetaan tämä Ronja Salmen kirjoitus. Siitähän oli tämmöinen kaksoistandardissa elävä vihreä, joka kohdalla nähtiin paheeksi, että tavat ei noudattanut ihanteita. Eli tämmöinen lentokoneella lentävä vihreä niin oli vähän tämmöinen huvittuneisuudenkin aihe tavallaan ymmärrettävästi. Ja tämä liitettiin aika monen mielestä nimenomaan tällaisten vihreiden nuorten yleiseksi ongelmaksi. Vaikka joku voisi sanoa, että eihän tämmöiset ongelmat uskonnossakaan ole mitenkään relevantteja, kun eihän ne ole oikeita seuraajia, kun ne ei noudata niitä ihanteita ja oppeja pilkulleen. Eli tämmöinen on vaan ei oikea vihreä. Näinhän ne ohitetaan näiden kristittyjenkin kohdalla aina, niin miksei sitten vihreittenkin. Mä tietysti nyt en tällaisista niin välitä, koska mun mielestä tämä Act Out on tärkeämpi asia kuin se, että mitä jossain PR-puheessa haluaa itsestään mainostaa. Mutta oleellista oli tosiaan tämä, että Salmen tekstissä vastustettiin tämmöistä asennetta, jossa kielletään, että saisi lentää 4 vuodessa ulkomaille. Ja tämä on tosi hankala juttu, koska hyvä osa sitten ihan oikeasti tuhlaa moninkertaisesti luonnonvaroja. Voidaankin nähdä, että enemmän tulisikin keskittyä nimenomaan näihin ensimmäisen maailman ongelmiin, koska tämä eliitti on ilmastonmuutoksessa aika keskellä. Ihan jo sen takia, että ensinnäkin me kulutetaan henkilöä kohden enemmän, ja jo kyllä lasken itseni mukaan hyväolosiin ja hyväosaisiin. Esimerkiksi seuraan Netflixiä, vaikka sen kulutus aivan varmasti ilmastonmuutoksen kannalta on aika huikea. Ja tässä on tosiaan se, että tässä on hyvin monitasoinenkin syy, minkä takia nimenomaan näihin kaikista hyväosaisimpiin on keskityttävä. Ensinnäkin sen takia, että me kulutetaan enemmän henkilöä kohden. Meillä on myöskin paremmat teknologiset edellytykset saada se meidän kulutus alas jopa alemmas kuin niissä maissa, joissa ei ole vastaavaa teknologista tasoa. Meillä on potentiaalia muuttaa käytöstä enemmän kuin niillä alueilla, joissa tekniikka on alkeellista, sitä ei saa hankittua, ja muutenkin henkilöä kohden oleva kulutus on murto-osa meidän kulutuksesta siitä huolimatta. Mutta oikeasti, jos me ruvetaan miettimään tätä Ronja Salmen ajatusta, niin hän oli henkenä nimenomaan se, että jos hän luopuu lentämisestä, niin hän luopuu systeemistä. Jos hän luopuu systeemistä, niin hän päästää irti tarinasta, jolla hän itseään selittää maailmalle. Ja tämä tarina on tosi keskeinen, se on hänen identiteettinsä ydin ja se on se, miten hän selviää maailmassa. Ja tässä on tavallaan pähkinänkuoressa se, miksi ilmastonmuutoksen torjuminen länsimaisyksilötasolla on tosi vaikeaa, välttelevää ja vastentahtoista. Esimerkiksi jos me otetaan joku oikeistolainen, niin he ei halua, että heidän autoilunsa isketään, koska auto edustaa vapautta. Hitto vie, mennään pidemmälle. Itse asiassa auto on vapautta. Se on keino, millä sä hankit vapautta. Ja tämä on todella tärkeä ja iso asia, koska meille on ihan oikeasti lapsesta asti opetettu, että sun pitää ensin kouluttautua hyvin, ja sitten sen jälkeen sä saat hyvän työpaikan. Kun sä saat hyvän työpaikan, niin sä saat palkkaa. Tällä palkalla ostellaan kaikkea kivaa, kuten autoja. Ja jos väsyttää oikein kovasti ja liikaa, niin sitten depressiota voi paeta lentämällä etelään lomalle, ja sitten taas jaksaa paahtaa. Me tarvitaan insentiivejä työntekoon, koska kukaan ei muuten tekisi niitä töitä, mitä meille tarjotaan. Ja nämä on tavallaan oleellisia, koska meillä on tämmöinen weberiläinen kalvinistinen työilmapiiri, joka rakentaa meille yhteiskunnan, jossa kukaan ei jaksa elää ilman insentiivejä. Protestanttinen työmoraali, ja tässä tosiaan kristinaanien mukaan on yhteiskuntamme keskeisin ylläpitävä rakenne, jonka uhkaaminen on jopa niin kuin vapaamatkustelua ja muuta vastaavaa. Mutta joka tapauksessa tämä on tarjonnut meille tämmöisen hyvän elämän tarinan, joka on opetettu meille lapsesta asti, joka on irrottamaton osa meidän protestanttista kulttuuria ja protestanttista uskontoa. Ja sitten meistä on ihan oikeasti valtaosa pyrkinyt toisintamaan tätä tarinaa meidän elämässä joka päivä. Jopa minä. Jopa mua on itse asiassa sanottu, että mä elän ja act out protestanttista työelämää, mikä on tavallaan erittäin osuvasti sanottu.
koska mähän olen hirveän stoalainen työntekijä, eli mä olen tunnettu siitä, että mä menen töihin ja mä teen töitä, ja joku kysyy, että tuletko sä sun työssä onnelliseksi, niin mä oon silleen, who cares, mä teen tätä. Ja sitten mä saan sen palkan, ja sitten mä teen sillä palkalla jotain. Mutta nyt tänä syksynä tämä IPCC-raportti on sitten nykässyt tosi monet hereille tämän ilmastonmuutoksen suhteen. Ja tämä uhkaa tätä tarinaa tosi dramaattisesti, koska nyt niin kun tiedemiehet tulee sanomaan, että omakotitalot, citymaasturit ja lennot Italiaan ei olekaan enää hyvä juttu. Ja joku palkinto, joka on arvokas ja tavoiteltamisen arvoinen, vaan päinvastoin ne on meidän elinympäristöä kuormittava ongelma, joka tuhoaa meidän lasten ja lastenlasten ja lastenlastenlapsen elämän. Tarinan päämäärä, eli omalla työnteolla saavutettava hyvä, on muuttunut pahuuden ytimeksi, ja tämä on tosi, tosi dramaattinen juttu. Kysymys ei enää ole oikeasti siitä, että pääseekö joku eliitti lentämään 4 vuodessa ulkomaille, vaan kysymys on siitä, että jos meiltä viedään meidän työnteon motivaatiotekijät, kuten esimerkiksi auton tuoma vapaus, ulkomaanmatkustelun tuomat ilot ja kokemukset, tai se, että voi munapystyssä paneskella Firenze yössä, niin mitä järkeä meidän työnteossa oikeasti enää on? Mikä enää motivoi työntekoon, jos sen myötä ei voi toteuttaa vapauttaan ostamalla asioita, hankkimalla elämään edes jotain semmoisia asioita, jotka on semmoisia, että niiden takia viitsii nousta ensi viikolla ylös sängystä. Tämä korostuu erityisesti itselläni, koska mun suhtautuminen työntekoon on tosiaan tosi stoalaista. En mä silmät kirkkana mene suorittamaan, vaan se on päinvastoin sitä, että mä oon tylsällä hankkinut itselleni kykyjä ja sen jälkeen mä oon mennyt elämään meritokratiaa. Ja mä olen hyvin aikaansaava ja ahkera nimenomaan sen takia, että mä oon kompartmentalisoinut mun elämäni. Työstä tulee rahaa muuta varten. Töissä ei kannata puhua uskonnosta, seksistä ja politiikasta, koska työ on irrallinen magisteria. Ja kun me tajutaan, että meidän palkinnoissa ei tavallaan ole niin paljon järkeä kuin meille on opetettu, vaan on jopa vahingollisia ja vaarallisia, niin tämä uhkaa koko tätä meidän työn mielekkyyttä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meille alkaa valjeta, että koko tämä meidän työnteko rakentuu aika järjettömälle pohjalle, ja tämä talouskasvun ylläpitämiseen keskittyvä suorittaminen on itse asiassa jotain, joka ei olekaan mikään absoluuttinen totuus. Ja tämä taas osoittaa, että kalvinistinen työetiikka onkin itse asiassa tosi kyseenalainen tarina, ja tätä kautta tämä koko meidän protestanttinen maailmankuva on tosi heikolla pohjalla. Tämä uskonto muuttuu tässä tosi syvällisellä tavalla vaaralliseksi ja meitä kaikki uhkaavaksi asiaksi. Kaikki kalvinistisen työetiikan ongelmat on uskonnon noudattamisen ongelmia ihan samalla tavalla kuin se sosiologi siellä iloisesti kiittää, että meidän yhteiskuntarakenteet nojaa ja saa ansion siitä, mitä se kalvinistinen työetiikka aikaansa. Kun act out tämän kristinuskon periaatteen, joka on jopa meidän yhteiskunnan kristillisen ytimen syvää selkärankaa, niin syntyy ongelma. Ja tässä on oikeasti aika syvä ongelma kristinuskolla, koska ensinnäkin tämä kalvinistinen työetiikka on tosi syvällä, kun puhutaan tästä uskonnon oikeuttamisesta, ja sitten toisaalta siinä on selvästi syvä ongelma, ja sitä ei helpota se, että meillä on eskatologia, joka sanoo, että Jeesus kuitenkin palaa ennen kuin tuhoudumme, koska Jumala on luvannut niin Raamatussa. Ja pahinta on tietysti se, että vaikka tämäkin taso olisi jotenkin, että tästäkin selvittäisi, niin siinä on edelleen seuraava seinä vastassa, kun monet kristityt meneekin siihen, että meidän täytyy rukoilla sen sijaan, että me muutettaisiin meidän käyttäytymismalleja. Ja tätä kautta sitten haasteena on vielä sekin, että vastuuta ei haluta kantaa, koska omasta vastuusta voi aina helposti luikahtaa vetoamalla johonkin armoon, joka tulee vilpittömille ja katuville, jolloin syntyy tosi monivaiheinen ja syvällinen ongelma, joka demonstroi, että kristinusko voi olla hyvinkin haitallinen ja vastustettava asia, koska se on rakenteeltaan hyvin tietynlainen, ja heti välittömässä, jos me luotetaan tähän ilmastonmuutosta koskevaan tieteeseen, niin meillä on tämä koko kirjo, koko tästä niin kuin bannista aina sieltä, että me vastustetaan sitä ilmastonmuutosta ideana siihen, että se on korkeintaan lopun ajan merkki siihen, että me silti ruvetaan rukoilemaan kuin kakkahousussa, että me ruvetaan tekemään jotain, ja sitten sen jälkeen me vältetään vastuu tästä kaikesta mokailusta sillä, että me saadaan kuitenkin armo, kun me ollaan oltu vilpittömiä. Koko tämä porras siitä uskonnon oikeaoppisesta seuraamisesta syntyvistä seurauksista aina siihen, että passiivisesti korvataan tekeminen rukoiluun, on joka askeleella
tämä kristinusko vastassa. Ja tätä kautta se on hyvin monisäikeisesti ja syvällisesti meidän kaikkien olemassaoloa vastustava. Ja koko tämä portaisto tulee vastaan välittömästi, jos ottaa tämän ilmastonmuutoksen vakavasti. Ja ei ole mikään ihme sitten, että monet jää siihen denialismitasolle, koska on helpompaa jäädä siihen portaalle ongelmaan, koska kaiken muun sen jälkeen jouduttaisiin tunnustamaan, että hei, meillä on aika syviä mogia tässä meidän perususkonnassa.